Siellä kaksin kamppailee Matias Rajaniemi sekä Janne Ritamäki. Ritamäki jatkaa taustalle, sieltä tulee Leskinen maalin edustalle, tulee ja kiekko on maalissa. Leskinen nostaa kädet kattoon. Sitten ei Jaakko Haartille, niin se on Haartillekin ennen liigauran toinen tehopiste, nyt tehot 0+2. Vielä se ensimmäinen maali tekemättä, loistava paikka Joonas Kalliola. Pääsee tinttaamaan aivan paraati paikalta, siitä lähtee voima. Minuutti kulunut Alex Haatasen kaksiminuuttisesta, jota on siis kärsimässä Samuel Salonen. Merellä tulee, Merellä laukoo, matala laukaus, kiekko sisään. Ja tuomarista näyttää maalia. Hieman siinä näyttää siltä, että luistimista kiekko menee sisään.